Pottipannu on kypsä, tulkee syömään. Terve. Edessä kun on tyhjä kenttä, niin se on vapaa taival. Ykköstilanne lyöntivuoro numero 2. Turkistarhaajan aamu on hyvin varhainen yleensä. Ja yleensä aamu alkaa siinä, sanotaan, kesäaamu alkaa kello 4. Ja siinä tehdään ne sitten ne semmoiset niinku perus, tai oikeastaan minä yksin ja nautinkin siitä aamuhetkestä, että saa olla vähän aikaa yksin siinä työskennellä ja käydä ruokkimassa eläimet ja tarkistaa se tarhan tilanne. Se on aina se aamu ensimmäinen juttu, että portti auki, perussilmäys, että tarhalla eläimillä kaikki on hyvin. Sitten kahvihuoneeseen, josta kahvinkeitin päälle ja siinä kuppi kahvia ja sitten ruokkimaan ja sitä kautta se päivä alkaa. Eli meillähän on niin kuin vanhemmat perustetaan tarhan 68 ja siinä kasvettiin niin kuin itse mukana. Oltiin koko ajan siinä toiminnassa mukana tarhatyössä ja sitä kautta sitten aina vuoteen 1992 asti oli vielä niin kuin isän ja äitin nimissä tämä tarha. Sitten tuli se aika, että halusivat luopua iän takia siitä. Ja sitten veljen kanssa lähdettiin jatkamaan ja muutettiin yhtiömuoto sitten niin kuin, ensin avoimeksi yhtiöksi ja sen jälkeen sitten tämä tuli osakeyhtiöksi. Tämä taso, mikä meillä on eläinten hyvinvoinnissa, niin mieluummin pyritään saamaan ympärillä olevat toimimaan samalla tavalla. Ja silloinhan meidän pitäisi olla niinku tyytyväisiä siihen, että niin meillä on tämä toiminta viety sille tasolle. Ja koko ajan pyritään niinku eläinten hyvinvointia parantamaan. Eihän meidän tarkoitus ole missään nimessä niinku muuta kuin se, että saada niinku sitä tasoa sille tasolle, että se eläin voi vielä paremmin. Että ei se ongelma ole sillä hyvä, että meiltä se lopetetaan. Taikka jos se lopetettaisiin koko maailmasta, niin mä olen aivan varma siitä, että turkisten käyttö ei lopu kuitenkaan siihen. Mitä tapahtuu villiturkiksille? Mitä tapahtuu ylipäätänsä eläimille, joilla on karvaa? Siinä käy sillä tavalla, että niiden hintataso karkaa sille tasolle, että joku tiikerin nahka maksaa 100 000, niin se on 100 varma, että ne on sukupuutossa vuodessa. Että kyllä tässä niinku, ei se sillä, että meiltä lopetetaan turkiselinkeino, niin se ei ratkaise mitään ongelmia. Vaan se on tärkeintä, että turkiselinkeinoa kehitetään parempaan suuntaan koko ajan ja niitä olosuhteita tietenkin sillä että ne on niin kuin hallittavissa taloudellisesti. Ihmiset on yhä enemmän kaupunkilaistunut. Se kontaktipinta siihen maalaiselämään, eläimiin on väkisin monen sukupolven aikana, niin kun se joukko on pienentynyt. Ja sitä kautta on tullut niin kuin vääriä ennakkoluuloja asioista, tietämättömyyttä paljon. Ja sitä kautta esimerkiksi meillä niin aloitettiin jo 1995 alkoi niin kuin tämmöinen tilavierailu käytäntö. Tässä on nyt sellainen tilanne, että kun minkit on... Kyllä se on niin kuin ollut kyllä niin kuin henkilöille, jotka on tullut tilalle, niin ne on niin kuin suorastaan huojentunut siitä, että heiltä on semmoinen taakka hartioilta pudonnut siinä, että he on nähnyt niin kuin sen tilanteen, mikä se todellisuus siellä on siinä, että ihminen, jolla on niin kuin sellainen käsitys, että siellä on niin kuin eläimet huonolla hoidolla
ja eläimet raatelee toisiaan ja ynnä muuta niin annettiin niin kuin mahdollisuus tulla tutustumaan, että hän näkee niin kuin omin silmin. Se on kuitenkin aina, että omilla silmin nähtynä se on niin kuin se faktatieto. Joo, kyllä tälleen järvi on suuri houkutus. Ja sen rauhallisuus ja ne hetket siellä, niin sitä miettii tuolla päivän töissä, että ja kattelee päivän mittaan sitä sääntä, että jos tänä iltana laskis muutaman verkon tuonne järveen, että nyt näyttää siltä, että tää on semmoinen hieno tyyni ilta ja sitten kun saa sinne ne verkot laitettua järveen ja siinä voi vähän aikaa kuunnella ja istuskella veneessä ja katsella sitä luonnon painumista yöunille, niin ne on niitä hetkiä, jotka niinku, se on kantava voima.